Vastarinta on turhaa. Älä anna itsesi tuhoutua niin kuin Obi-Wan. Ai saatana. En ikinä liity sinuun. Et vain ymmärrä pimeän puolen mahtia. Obi-Wan ei koskaan kertonut, mitä kävi isällesi. Kertoi ihan tarpeeksi. Sä tapoit mun faijan. Ei. Mä oon sun faija. Ei. Ei oo totta. Mahdotonta. Sisimmessäsi tiedät, että se on niin. Ei. Luke, voit päihittää keisarin. Hän on ennustanut tämän. Se on sinun kohtalosi. Liity minuun, niin hallitsemme galaksia yhdessä kuin isä ja poika. Tuus nyt sieltä.